Ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla me katsotaan noita Volvon ruostekorjauksia vähän tarkemmin. Joo, nyt oltaisiin saatu Volvon epoksimuolit tuonne entisen tai tuon paikan pielle ja ruvetaan laittamaan sitten Hammerin Blackia metallimaalia. Sipastaan tuohon sen verran, että peittyy kunnolla. Niin isompi olisi suonut kyllä tuo ehkä meidän pensseli olla, mutta jospa se tämäkin riittäisi. Noin, nytpä tuo alkaa olla maalattuna ja nyt annetaan sen sinne hetki kuivua ja ruvetaan sitä pintapeltiä vähän laittelemaan. Joo, yritetään saada vähän tätä peltiä vielä muotoiltua. Tuohon kun pikkusen paukutellaan, niin me ruvetaan aika kivasti rupeaa muotoutumaan tämä meidän pelti tuohon. Tää oli ihan pikkusen niinku vääntyi tästä tää pelti. Niin tästä tuli kyllä 100 kertaa parempi kuin tuosta mikä nyt jää tuonne piiloon. Niin aika. Kyllä se ruppee sinne päin olemaan. Kyllä mä sanoin, että tulee pitkä syksy ja alkutalvi varmaan näiden peltitöiden kanssa. Tää pitää vaan jotenkin saada. Tää on suurin piirtein hyvä. Sitten jostain tältä kulmasta vetää täppi kiinni ja sen jälkeen vähän kanittaa kädellä ja taas pistää täppi kiinni. Niin silleen se varmaan olisi parhaata, saisi tänne istumaan. Vitsi, mä oon kyllä tyytyväinen. Mä en oo niinku oikeastaan ikinä ennen ole mitään näitä peltihommia tai siis saatikka mitään niinku taivutuksia tehnyt, niin on kyllä, mä oon erittäin tyytyväinen tähän. Tästä yksi paikka kerralla, jokainen kuule rustekorjaus on vähemmän, niin sehän on erittäin hyvää. Mut joo, minäpä käyn hakemassa tuohon meille vähän kemppiliimoa. Joo, tässäpä meillä on se ensimmäinen paikka, mikä ollaan tähän Volvoon tehty. Pellistä on taivutettu, ei ole korjauspalaa käytetty. Hitsi onnistuu kyllä yllättävän hyvin tähän. Tuohon palo pierreikä, samoin tuonne palo kanssa pierreikä. Joutuu vähän täyttämään, mutta muuten tää näyttää aika niinku hyvältä. Tää alareuna vielä, tää joutuu rälläkällä vielä vettää samaan tasoon kuin tuo, mutta
se voidaan jossain vaiheessa tehdä. Ruvetaan vähän hiomaan laikalla noita hitsisaumoja poikki ja katsotaan vähän miltä se näyttää. Luultavasti jotain pieniä reikiä siellä ehkä saattaa olla, niin täytetään ne vielä ja hiotaan uudestaan, niin siitä se lähtee. Tältäpä tää rupeaa nyt näyttämään kevyen välihionnan jälkeen. Aika tasaisesti se tähän istuu. Kyllähän tähän pitää kiitti ehdottomasti laittaa. Ja tämä puoli, tätä ei ihan saatu täydellisesti passaamaan, niin kuin, että tulisi pellit tälleen yhteen. Niin tää on pikkusen hitsattiin niin kuin tämän pelin alle on hitsattu tää korjauspala. Niin tähän joutuu pienen kitin kanssa vetäisemään, mutta uskoisin, että on varmasti kyllä hyvää. Ja muutamia reikiä. Tuossa on pieni reikä, samoin tuossa. Tuossa on ehkä ihan pieni. Ja näkyykö vielä tuo kameralla? Mutta muutenpa tää aika hyvin kyllä istuu tää palaa tähän ja tästä en kehannut ihan niin kuin tasaiseksi vettä, kun on aika lähellä tää hitsisauma tässä tätä kaarta, niin helposti rupesi lähtemään tästä kaarestakin poikkeen tavaraa. Tässäkin näkee miten paljon tätä on niin kuin kitaattu, niin tähän tulee kiitti pielle, niin sen saa sitten hyvin hiottua. Aika kivalta näyttää kyllä tuo pala tuohon. Katsotaanpa täältä sivusuunnasta vielä. Langat otetaan aina sitten tasoitellaan jollain piheellä eikä rätkitä niitä tulla peiliin. Ihme kun vähän räpäättää, kun ei ollut kaasupullo auki. Nyt saattaa onnistua vähän paremmin. Joo, nytpä meillä olisi Volvosta saatu nuo hitsit hiottua tasaiseksi ja siitä tuli ihan hyvää. Sen mä kyllä sanon, että seuraavahan paikkaan mikä tulee, niin mahdollisimman pienet nuo hitsit. Jumalan kautta mikä hiominen. Mä 15 minuuttia, 20 minuuttia varmaan hion yhtä kohtaa, niin tuommoinen siitä nyt tuli. Tää on kyllä ihan suhkot tasainen tää pinta ja nyt ei pitäisi mitään isompia reikiä ainakaan olla. Tuohon pitää jossain vaiheessa nyt vetäistä nuo pohjamaalit, niin on nyt loppukesästä ja syksystä niin rupeaa olemaan tuo kosteusprosentti sen verran suurehkoa, niin pohjamaalit vetää, epoksipohjamaalit tuohon, niin pysyy hyvänä. Ei tule ruostepiliikkuja. Meillä nyt seuraava työkohde olisi tää pyörän kaari. Tuosta kävin hakemassa tuommoisen hiontalaikan, niin mulla oli semmoinen aikaisempi semmoinen halavempi pyöreä laikka, niin siitä kun hioi, niin älyttömästi näitä piikkejä niin kuin lenti ihoon, niin ei oikein ollut hyvä. Tämän pitäisi olla nyt semmoinen, mikä tästä ei enää piikit lähde lentoon. Tässäpä meillä on nyt tämä operaatio. Eka
mä hion tämän ihan puhtaaksi, tai niin puhtaaksi mitä saa. Sen jälkeen niin koputellaan vielä tuolta kaikkialta. Katsotaan miten paljon suohan tehtyä lisää tähän reikiä ja toivotaan, että tuo iskari yläpien kiinnike olisi hyvä. Se voisi olla vähän inhottavaa hitsata. Sitten me ruvetaan tuohon seuraavaan paikkaa sitten tekemään. Täältä ei onneksi sen enempää nyt löytynyt ruostetta kuin mitä tässä on. Tää on muuten ihan jees kunnossa. Mä saan onneksi tähän yhdestä pellistä tehtyä. Mä tuosta leikkaan tänne asti tämä niinku poikkea ja tässä on mä harjoittelin äsken, niin kun näkee tästä pellistä, että tää on vähän tämmöisessä niinku U-muodossa. Niin tuossa koneella niin saa tämän tehtyä tosiaan yhdestä pellistä. Ei tarvi ruveta sitä monesta pellistä sitä hitsailemaan, niin säästää aikaa. Et tuo on kyllä, tässä on 08 ja lankaa on tuossa meidän Kemptsonissa, Kempomat 320, niin se on 08 ja lankaa. Niin se on suhkot jämäkkä tää hitsiä antaa, niin mulla meni oikeasti tämän tehdessä niin varmaan 20 minuuttia. Et sais vähän ohkaisempaa olla se hitsi. On nimittäin muuten ihan tuskainen homma hioa noita hitseä, kun vetää kunnon klimppiä siihen. Niin. Me yritettävä seuraavat palat tehdä, ettei tulisi niin iso saumaa. Mä en muuten 2 viikkoa pelkästään noissa hiontahommissa, niin siis tää itse hitsaaminen ja pellin taivutus, niin se on ihan, siitä mä niinku välitän, mutta tää rälläköinti kautta hiominen, niin tää on vähän tuskaisempaa hommaa. Ja voitte kuvitella tännekin, mikä tulee tää paikka, niin en hio yhtään. Korkeintaan ihan sille sipaasen. Et en rupea kyllä näitä, mitkä jää piiloon, niin hifistelemään. Samalla voitte sanoa, mitä mieltä ootte näistä munapusseista. Mä oon itse sitä mieltä, että ne lähtee tästä autosta poikkeen. Näistä en hirveästi välitä. Tää on vähän vaikea hahmottaa, että mistä nämä vetää sitten irti. Niin lasketaan auto alas, pistetään renkaat tuohon paikalleen ja sitten siitä katsotaan vähän kauempaa, mallataan vaikka jollain langalla, että miten ne sitten istuu. Tästä tulee semmonen ongelma, että jos me vedetään tää puskurin tasosta niin poikkeen, niin tää perä jää hirveän korkeaksi ja sitten tää kun on suhkut matalana täällä, niin tässä olisi sitten niin kuin, saattaisi olla jopa 15 senttiä olla sitten se ero. Tää on 15 senttiä, 10 senttiä korkeammalla mitä tää, niin mä en tiedä näyttääkö se siinä sitten oikein kovin hyvältä. Mutta sitä pitää sitten sen langan kanssa vaikka tuolta eestä virittää sitten langan, mitä tasoa se menee. Niin. Joo, ruvetaan tuohon tekemään nyt uutta palaa. Meikäläinen otti suurin piirtein tuosta mitaan, mitenkä pitkä tää nyt voipi olla, niin sitä saa sitten vähän lyhennettyä, jos on liian pitkä. Tuon näköisestä palikasta myös tähän ruvetaan duunailemaan. Tuolla koneella yritetään vähän saada tuo hakea muotoa, niin katsotaan mitenkä onnistuu. En ole kertaakaan vielä tämmöistä tehnyt, eilen ihan pikkusen opettelin, niin katsotaan minkälainen pala sinne tulee oikein. Mä piirsin tähän tuohon viivat suurin piirtein tuohon 2 sentin kohdalle, mistä tää niin taitetaan 90 ja sen jälkeen se lähtee sieltä niin pohja alta, taittuu 90 ja lähtee sitten sinne ylöspäin menemään. Niin otetaan tuohon eka se 90 ja käydään sitten vähän kahtomassa miltä se näyttää. Ja sitten otetaan
ruvetaan siihen sitä muotoa hakemaan. No ja nyt veitä se 90. Onpa vähän jämäkkä, kun on niin pieneltä alalta ja millistä peltiä, niin se on ihan tosissa jo viente. Noinikkaasti, nyt se on 90. Minäpä näytän teille, mitä mä ajattelin tämän kanssa. Luultavasti hitsaan sen niinku tähän suoraan kiinni. Sen voisi myös tuolta sisäpuolelta hitsata, mutta ehkä se on tähän vähän helpompi hitsata. Just niinku tästä, mistä täällä on tää lirppake tässä, niin pari senttiä, niin johonkin tuohon tuli se sauma, mikä hitsataan. Niin tää 2 sentin nyt kanttaus, niin tää menee just niinku, no tuosta vähän näkee, niin sen sit saa hitsattua tosta. Nyt mä otan tosta mitaan, eli kun tuo lähtee vähän matkaa menee suoraan, jonka jälkeen se lähtee taipumaan tuonne alaspäin, niin mä otan nyt mitaan tuosta, minkä matkaa se männöö suoraan. Niin. Se männöö kutakuinkin suoraan semmoset. Jos me tuosta se otetaan, niin 26 senttiä menee suoraan. Joo, eli tässä meillä on tää kone, millä me saadaan ajettua tää muodot. Eli me ruvetaan tässä, kun on tämä viiva, niin tästä viivasta tänne päin ruvetaan ajamaan sitä muotoa. Niin kuin tällä tavalla. Tämä ilmeisesti perustuu siihen, että niin kuin tämä puoli silleen niin kuin levittää sitä peltiä, niin kuin tästä pystyy vähän näkemään, niin tämä niin kuin levittää näin. Mutta sitten jos me tehtäisiin tällä toisella puolella, niin se niin kuin kutistaisi peltiä, jolloin saataisiin tuo niin kuin nousemaan. Käy vähän mallaamassa, miten tämä tähän niin kuin rupesi istumaan. Vielä saadaan kyllä ihan reilusti lähteä kanttaamaan ja tuosta pitää vielä pikkusen aikaisemmin jo lähteä kanttaamaan ja tää saattaa olla pikkusen liian pitkä, mutta tällä tavalla aina pari polkaisua käydään ottamassa ja sen jälkeen tullaan tähän aina mallaamaan, miltä se näyttää. Ja sit jos se ei ole hyvää, niin uudestaan vaan parit polkaisut. Tiedä, koko helahoito jäi kätteen. Ja sit ei muuta kuin takaisin malluumaan, miltä se näyttää. Siitä se alkaa sinne muotoutumaan, perää pitää vielä polkea. Niin. Siitä olisi taas useampi päivä noista edellisistä klipeistä. Tuossa oli kaveri vähän jeleppaamassa, niin en hirveästi kehannut kuvata. Ja tuossa aloiteltiin kaverin kanssa tätä toista kylkeä ottamaan auki. Oikeastaan samasta kohdasta kuin tuolta toiseltakin puolelta, niin joutui tuon aukaisemaan. Ja tässä on vielä sitten lisää, että tämä niinku, tämän alahelmankin joutui tuosta aukaisemaan. Tuolta eestäpäin se on onneksi oli ihan hyvässä kunnossa, niin ei tarvitse koko helmaa sinne vaihtaa. Ja tähän myö jouduttaisiin vielä pelti vaihtamaan, mutta ei tehdä sille nyt vielä mitään. Että keskitytään eka tää helmaan ja tältä auto sisäpuolelta kanssa, niin tästä otettiin noin bitumimatto poikkeen ja tässä on oikeastaan ensimmäinen korjauspelti tässä. Tähän mä ajattelin, mä otan tästä vaan neliön kokoisen lapun tuosta, tai muotoisen lapun irti ja hitsaan tuon vaan umpeen.
Ja täällä eestä löytyy vielä tää reikä. Tää on justiinsa tässä, tossa menee toi poikittais runkupalakki, niin se on just siinä kohdassa. Joo, tuosta mä ruppeen nyt noita ruosteita hiomaan poikkeen ja sen jälkeen olisi tarkoitus laittaa sinkkipohjamaali ja sitten hammeri vasaralakkaa vielä tuonne niin paljon tunkesta kuin mahdollista ja ruosteet mahdollisimman hyvin sieltä poikkeja. Nosturille enköhän nyt tätä autoa tuossa laitella, kun tää on paljon helpompi tää kylki tehdä tässä maassa. Mulla on tuossa nuo pukit tuolla alla, niin tää on pikkusen, kun tästä kahto, niin tälle kallella. Nosturilla olisi muuten ollut tosi hyvää tehdä, mutta ne aika herkästi on sitten ne nostotassut on sitten tiellä, niin niiden kanssa sitten saa puljata, niin tässä tää on ihan hyvää tehdä. Ottaa taas auton nosturille sitten, kun joutuu pohjaa ja takakonttia vähän laittelemaan. Joo, tuosta illasta tehtiin vielä kaverin kanssa pientä paikkaa nää on nyt maalattu. Sitten tuohon alas saatiin tuo pelti duunattua. Ja tuosta saatiin kanssa kantattua pelti tuohon. Sitä pitää pikkusen vielä hieno säätää, mutta suurin piirtein alkaa sopiva olemaan. Auton sisälle tänne saatiin yksi paikka kanssa tehtyä. Tää meni ihan kivasti. Ja tää paikka niin odottaa vielä tekijäänsä tuohon. En kehtaa enää ruveta hitsailemaan, kello alkaa olla sen verran, että ei tänne kipinä mikoksi jaksa koko yöksi jäähä. Hei, oikein paljon kiitoksia, kun katsoit video. Muista tilata kanava ja laitella kommenttia tuosta Volvosta. Ja haluatteko te nähdä vielä näitä ruostekorjausvideoita? Tästä saisi useamman jakson vielä kuvattua näitä ruostehommia, vai haluatteko mieluummin nähdä jotain muuta? Mulla on tässä tarkoituksena vähän madallusjousta tilata tuohon ja Bilsteinin iskaria tilata ja noita alustaosia, että niitä voitaisiin jossain vaiheessa sitten laitella. Ja yksi asiakastyö V70 Volvo tullut kanssa, niin siitä mä voisin kuvata. Se on vähän isompi huoltohomma. Niin. Mut hei, kiitos paljon kun katsoit videoa ja nähdään seuraavassa videossa.